näistä pitkistä poissaoloista, jotka on yli 9 päivää. Eli tavallaan tähän lukuun ei sisälly lainkaan tällaiset lyhyet poissaolot, joista sitten työnantajat huolehtii niin kuin oma vastuullaan. Meillä on tästä grafiikkakin, jota voidaan katsoa. Se on aika tietyllä tavalla puhutteleva ja puhutaan aika merkittävästä työpanoksesta, mutta kun me nyt sitten puhutaan tällaisesta mielenterveyden häiriöstä johtuvasta sairauspoissaolosta, niin minkälaisista ongelmista me puhutaan? Onko kyse diagnosoitusta sairauksista vai jostain ihan muusta? Joo, jos tähän vielä sanon sen verran, että kun tässä sairauspäivärahassa kyse on siitä, että lääkäri arvioi tässä hoitotilanteessa, että mistä sairaudesta on kysymys ja onko sairaus sellainen, se aiheuttaa täyttä työkyvyttömyyttä. Niin nyt toki tässä ei välttämättä ole kysymys pitkään diagnosoidusta sairaudesta, vaan voi olla hyvinkin lievistäkin oireista. Ja sinänsä se kertoo enemmänkin siitä syistä, miksi hakeudutaan sitten lääkärin vastaanotolle. Ja nythän tässä korostuu paljon tällaisten suht lievien oireilujen osuus verrattuna taas aikaisempaan, koska tämä muutos on ollut niin merkittävä. Eli se, että mitä taas väestötutkimukset kertoo sitten näistä vakavista psyykkisistä sairauksista, niin näyttää hyvin erilaisilta. Miltä tämä kuulostaa, Pauliina? No, luonnollisesti tämä määrä on todella suuri ja ajattelisin, että siinä on myös paljon sellaista ilmiötä, jota ratkaistaan muulla keinoin kuin sillä sairaspoissaololla. Ihmiset tulee aina sairastumaan mielenterveyden häiriöihin ja muihin sairauksiin ja se silloin on hyvä, että on se poissaolomahdollisuus. Mutta tässä näkisin myös sellaisia kehityskulkuja, jotka liittyy muuhun kuin varsinaisesti mielenterveyden häiriöiden kasvuun. Ne liittyy esimerkiksi siihen, että työkuormitus jollain tietyillä aloilla